Joo, mun nimi on tosiaan Erik Valmi. Taustasta sen verran, että mä oon tosiaan Aalto-yliopistossa tekee väitöskirjaa tietotekniikan laitokselle, eli vähän poikkeava verrattuna ehkä muihin esitelmiin täällä. Mutta se, mitä mä oon päätynyt tutkimaan räppiä, on no ensinnäkin, että mä oon kuunnellut pienestä pitäen paljon räppiä, mutta myös se, että meillä on tehty siellä paljon tällaista luonnollisen kielen tilastollista mallinnusta kaikilla muilla kuin rap-aineistoilla, mutta sitten tämä on ollut mun niinku mielenkiintoinen sovelluskohde. Ja vähän niinku historiasta, mitä eri projekteja mä oon tehnyt. Mun kohdalla se lähti tämmöistä Rappysaattori-projektista, joka mittaa tällaista riimikerrointa eri artisteille. Kerron siitä tarkemmin kohta. Sitten mä tein seuraavana vuonna englanninkielisille lyriikoille. Ja sitten ehkä pitkäaikaisin projekti on ollut tämmöinen DeepFeed-lyriikkageneraattori, eli tämmöinen tekoälysovellus, joka auttaa tuottamaan rap-lyriikoita liittyen niin kuin haamukirjoittamiseen ja tällaiseen. Ja sitten mä oon tehnyt myös tällaisen rap-professor-pelin. Ja nyt ihan tätä esitystä varten viimeisen viikon aikaa pari uutta analyysiä liittyen riimien ennustettavuuteen ja alkusointujen käyttöön. Mutta tässä esityksessä mä en tupuu nyt tästä Rapplizerista ja DeepFeedistä, koska ne ei liity niin vahvasti suomi-hiphopiin ja mulla ei ole aikaa käydä kaikkiin, mutta mielellään, jos haluatte kuulla niistä tarkemmin, niin juttele jälkikäteen. Okei, tosiaan Rapplizer oli ihan eka projekti, jota mä rupesin tekemään. Ja siinä oli taustana se, että me just tuossa tauolla puhuttiin siitä, että tosi monesti kuulee tällaisia, että kuka tahansa voi tehdä räppiä, räppi on just puhelaulu, että se ei vaadi mitään taitoja. Mutta kun kuuntelee räppiä ja lukee niitä lyriikoja tarkemmin, niin huomaa, että siellä itse asiassa on tosi paljon tällaisia teknisiä elementtejä ja sellaisia, mitä esiintyy erityisesti rap-lyriikoissa verrattuna muiden musiikkigenrejen lyriikoihin. Tässä on yksi esimerkki Cheekin Kuka muu muka kappaleesta, jossa hän kirjoittaa: puolet räppäreistä ei tajuu rimmaamisesta mitään ennen mikkiin päästä, mistä pitäisi kirjallisesti pitää. Ja tässä se tekninen elementti, joka esiintyy, on tämmöinen niin sanottu multiriimi. Eli toisin kuin perinteisesti, en tiedä näkyykö nämä nuolet, mutta ehkä runoudessa on silleen, että viimeinen tavu rimmaa, kun tässä on itse asiassa kaksi pitkää sanaa, jos kaikki vokaalit rimmaa. Ja tämä on niin sanottu vokaaliriimi tai assonanssiriimi. Jos konsonantit ei niin kuin mätsää, mutta vokaalit on täsmälleen samat. Sulla on ii, sitten aa, tuplavokaali voi muuttua yksittäisestä vokaaliksi. Sitten taas ii, ee, ii, ää. Ja tämä on niin kuin tosi tunnusomainen tehokeino, mitä käytetään rap-lyriikassa paljon. Mä huomasin tämän ja sitten mä halusin jotenkin, että pystyttäisikö me automaattisesti tunnistamaan näitä multiriimejä. Ja koska vaikutti siltä, että ainakin jotkut räppärit koittaa käyttää näitä mahdollisimman paljon ja mahdollisimman pitkiä, niin voitaisiin jotenkin mitata sitä, että kuinka paljon ja kuinka pitkiä multiriimejä eri räppärit sitten käyttääkään. Pari lainausta mä luen tähän liittyen. Tällaisesta, no tää ei ole niinkään tieteellinen, tää on tämmönen rapin käsikirja, mut jos Paul Edwards kirjoittaa: if an artist takes his or her time to craft phrases that rhyme in intricate ways, but still gets across the message of the song, that is usually seen as the mark of a highly skilled MC. Eli puhutaan niinku tästä teknisestä puolesta, mut samaan aikaan on tärkeet, että siinä se sanoma säilyy. Ja toinen lyhyempi lainaus, multisyllabic rhymes are hallmarks of all the dopest flows and all the best rappers use them. Okei, okay, no, nämä on näiden kirjoittajien osittain subjektiivisia näkemyksiä, mutta on niinku paljon räppärejä, jotka varmasti jakaa tämän näkemyksen. Tuoreempi lainaus Jare Tiihosen Mustalammas-kirjasta, jos hän kirjoittaa: suomeksi hip-hop-riimaaminen tapahtuu aina vokaaleilla, eli viittaa tähän assonanssiriimiin. Mitä useampaa tavoa yrittää saada rimmaamaan, sitä haastavampaa puuhaa se on. Jos samalla onnistuu pitämään tekstin koko biisin ajan kiinni alkuperäisessä aiheessa, ilman että rimmaaminen romahtaa, niin that's street baby, that's when magic happens. Minulle teknisesti taitoon räppäämisen raja kulkee neljässä rimmaavassa tavussa. Osa kollegoista varmasti näkee asian toisinkin.
Eli ainakin Cheekille tämä multiriimien käyttö on tärkeä elementti hänen lyriikoissaan. Ja miten näitä voidaan sitten automaattisesti tunnistaa, niin tässä on esitetty yksinkertaistettu versio siitä algoritmista. Me käydään se, eli siis tämä algoritmi ottaa sisään lyriikoita tekstimuodossa, ei niitä audiotiedostoja. Ja lyriikat, joita mä oon käyttänyt tässä analyysissä, on otettu tällaiset netin lyriikkasaitilta, jotta me saataisiin mahdollisimman kattava aineisto. Ekaksi me poistetaan kaikki konsonantit ja muutetaan tuplavokaalit yksittäisiksi vokaaleiksi. Sitten jokaiselle sanalle mietitään pisin yhtenevä vokaaliono, eli pisin vokaaliriimi. Ja sitten me lasketaan riimikerroin, joka on määritelty siten, että se on keskimääräinen riimin pituus kaikkien sanojen yli, eli, ja se on mitattu vokaaleina. Okei. Jos haluatte, niin tätä laskuria voi käydä koittaa osoitteessa rätkysaattori.fi. Mä voin itse luultavasti näyttää tästä, miltä se näyttää. Eli se on tämän näköinen saitti. Mä laitan loppuun vielä kaikki nämä linkit näkyville, jos haluatte silloin kirjoittaa talteen. Eli tänne voi yksinkertaisesti ottaa jotkut lyriikat. Mä nyt otin tuosta jonkun uudet lyriikat, mitä löytyi Nikke Ankara pettävällä jäällä, tai ilmeisesti Vain elämästä. Me voidaan ottaa tästä vaikka yksi säkeistö, liittää se tänne ja klikata analysoi. Ja nyt tämä kone kertoo, että okei, tämän säkeistön riimikerro on 0.79. Ja sitten tässä näkyy ne lyriikat, joista on lihavoitu pisin riimi, joka siitä säkeistöstä on tunnistettu. Tässä tapauksessa luonnos kuljen, luonnos mulle. Jos huomaatte taas, että on samat vokaalit käytössä. Okei. No nyt kun meillä on tämä algoritmi, joka laskee näitä riimikertoimia, niin mitä mä tein, mä alun perin julkaisin blogipostauksen tästä algoritmista, ja sitten mä tein sellaisen ränkkäyksen artisteista, että kenellä on korkein riimikerroin. Eli ketkä käyttää pisimpiä ja tiheimmin näitä multiriimejä. Ja tulokset näkyy, esitystilanta takaisin, tulokset näkyy tässä. Kärjessä löytyy Skandaali 1.43, Altis tulee heti perässä, Google, Paleface ja Cheek, jos mainitsinkin, löytyy myös ihan kärjestä. Okei, okay. Sitten siinä on pitkä lista, häntä päässä on Rudolf, Petri Nygård, Jukka Poika. Ja okei, okay. Tässä puuttuu paljon relevantteja artisteja. Ensinnäkin nämä tulokset pohjautuu 2 vuoden takaisin lyriikoihin, että tässä ei ole uudempia artisteja sen vuoksi. Ja sitten kaikilta, varsinkin joltain UG-räppäreiltä, ei ollut lyriikoista saatavilla tarpeeksi siellä nettisivuilla, joten mä en pystynyt lisäämään heitä. Mutta mä julkaisin tämän ja se herätti aika paljon keskustelua jossain räppipiireissä, muun muassa Skandaali oli ilmeisesti kuullut jotain kavereilta ja oli kirjoittanut Twitterissä. Joo, no mun ei tarvitse lukea. Mä huomasin, että hän oli bongannut tämän, kirjoitin viestiä ja kysyi, että voiko mä haastella häntä. Ja me tavattiin. Ja hän sanoi, että no, ennen kuin hän näki nämä tulokset, hän olisi voinut laittaa artistit tähän samaan järjestykseen. Okei, hän on tietty puolueinen sanomaan, koska itse kärjäs. Mutta ainakin sen perusteella tämä kaappaa jotain siitä, mikä on Joonaksen niin kuin subjektien näkemys siitä, että ketkä on jotenkin teknisesti taitavia räppäreitä. Sitten myöhemmin, kun mä tein tämän analyysin englanniksi, mä tein yhden räppärin kanssa silleen, joka oli pyytänyt mut, että voisiko mä analysoida hänen jonkun uusimman albuminsa. Et ennen kuin mä näytin tulokset, niin mä pyysin, että lähetä sun mielestä järjestys näistä biisistä, mitkä sun mielestä on teknisesti taitavimpia. Ja okei, se ei mennyt ihan yksi yhteen algoritmin kanssa, mutta me pystytään niin osoittamaan, että se korreloi sen algoritmin tulosten kanssa. Eli tämä kaappaa ainakin jotain siitä rap-lyriikoiden teknisyydestä. Tässä on noin samat tulokset osalle artisteista, jos mä laskin myös, ei vaan riimikertoimen, mutta myös, että kuinka paljon uniikkeja sanoja
esiintyy viimeisen 9000 sanan joukossa, joka on jonkinlainen mittari sen räppärin sanavaraston koolle. Tämmöinen oli tehty aiemmin englanniksi kanssa. Kaikki on aika samassa, mutta Asa erottuu tosi selkeästi, että hän käyttää huomattavasti laajempaa sanavarastoa kuin muut räppärit. Okei. Mä haluan myös todeta, että tämä ei ole missään tapauksessa täydellinen algoritmi. Sikäli, että kuten mä totesin siinä alkuperäisessä blogikirjoituksessakin, niin tämä riimikerroin mittaa vaan niin kuin niiden lyrikoiden teknistä puolta, ei esimerkiksi sitä sisältöä, mistä ne lyrikat kertoo, mikä on tietysti tosi tärkeä osa rap-lyrikoita. Mutta kuten Inka mainitsi, niin monilla on tärkeää jotenkin määritellä, että mikä on hyvää, huonoa rappia. Et sit kun mä julkaisin nämä sekä suomen että englanninkielisiä juttuja, niin tuli paljon sellaisia otsikoja, että no nyt on selvitetty, kuka on paras räppäri ikinä, mikä herätti sitten taas tietysti tunteja niissä, joiden lempiräppärit ei löytynyt sieltä kärjestä, ja niiden mielestä se algoritmi oli niinku täysin väärässä ja täysin hyödytön. Eli täytyy todeta, että se mittaa vaan sitä teknisyyttä, erityisesti multiriimein, myös niinku lainen sisäisiä riimejä, ei vaan niin loppusointuriimein. Tämä algoritmi ei erottele kertosäkeitä, koska se saa vain ne lyrikkatiedostot ja se olisi mulle liian hidas käydä kaikki yksitellen läpi. Kertosäkeissä ei perinteisesti käytä niin paljon riimejä, niin se vähän vääristää nyt tuloksia, että jos joku artisti silloin vaikka huomattavasti pidempiä kertosäkeitä kuin muilla, niin sitten se saa ehkä vähän pienemmän riimikertoimen. Ja tämä ei myöskään tunnista englanniksi. Puhutaan half tai slam tai near rhyme, tällaisia melkein multiriimejä, joita mä oon huomannut. Esimerkiksi Elastinen oli melkein siellä vertailu häntä päässä, mutta sitten kun mä oon kuunnellut Elastista, mä huomaan, että se käyttää kyllä pitkiä riimejä, mutta se itse asiassa monesti käyttää näitä puoliriimejä. Tässä on yksi esimerkki. Mä avaan sydämeni, mun kynälleni, avaan ajatusvirran, taas tulee hyvä mieli. Niin kun ihminen kuulee tämän, niin okei, kynälleni hyvä mieli, ja se kuulostaa, että se riimaa, mutta se ei taas riimaa ihan täydellisesti sikäli, että siellä on tuo ylimääräinen i, jota ei esiinny siinä aiemmassa edellisellä rivillä. Ja nyt kun tämä algoritmi käsittelee tätä, niin se tunnistaa vain, että i ja e riimaa, sitten se katkee, niin se ei huomioi näitä, mikä on epäreilu ehkä niitä artisteja kohtaan, jotka ei käytä noita täsmälleen rimmaaviin. Okei, mutta kuten sanottu, se kaappaa jotain siitä artistien teknisyydestä. No, sitten mennään seuraavaan aiheeseen. Nyt kun mulla oli tämä algoritmi, joka tunnistaa näitä riimejä, mietin mihin muuhun sitä voisi käyttää. Ja sitten mä tein tällaisen Rap Professor-nimisen pelin. Jos ideana on se, että ekaksi tunnistetaan niitä riimejä ja sitten tehdään pelaajilla tällaisia tehtäviä, jos näytetään kaksi riviä, josta on piilotettu se jälkimmäinen rimmaava osuus, ja sit sun pitääkö arvata tai tietää se. Ja tässä on kuvakaappaus siitä pelistä. Se löytyy osoitteesta rapprofessor.com. Okei, tässä tapauksessa tehtävä seuraavalla. Olisin pyytänyt, että tuu himaan, täällä pitää siivoa. En halua syödä mäkistoista. Osaako kukaan sanoa, miten jatkuu? Viikkoa. Tiedätkö, mistä biisistä on? En mä keksin sen. Sä keksit sen? Okei, okay. Joo. No, tää taitaa olla Rudolfin biisistä. Mut joo, kuten huomaatte, niin monissa tapauksissa näitä pystyy keksimään, vaikka ei tietäisi sitä alkuperäistä biisiä. Mä näytän ihan nopeasti. Kun avaa tämän pelin, niin täällä pystyy valitsemaan artistin. Tässä on vähän laajempi valikoima kuin siinä alkuperäisessä riimikerroinvertailussa. Ja sitten täällä on kolme eri vaikeustasoa, riippuen siitä riimien pituudesta. Käykää kokeilemassa. Varsinkin nämä Rap Professor-tehtävät, ne on aika vaikea monesti, jos ei tiedä sitä biisiä entuudestaan, mutta noita räkis tehtäviä pystyy arvailemaan. Mutta itse asiassa se, kuinka hyvin niitä pystyy arvaamaan, mä huomasin, että se riippuu aika paljon myös artistista. Että joillakin ne on ennalta arvattavampia kuin toisilla, mikä
tuo meidät seuraavaan aiheeseen, joka on tämä riimien ennustettavuus, jota mä en ole siis julkistanut tätä ennen. Mä olin huomannut muutenkin, että ainakin joillekin tuntuu olevan jonkinlainen arvo lyrikoissa se, että ne ei ole liian ennalta arvattavia. Erityisesti mä oon huomannut niin kuin tällaisessa freestyle-rapissa, että jos sulla on battle, niin sitten se toinen puoli saattaa tuplata sen riimin, jos se arvaa, niin kuin mikä se on. Et siellä ainakaan se ei ole niin kuin hyvä juttu, että jos sä oot liian itsestään selvä. Ja niin kuin hyvä esimerkki mun mielestä siitä, niin kuin mitä tapahtuu, jos sulla on liian ennustettavia riimejä, tai että niin kuin, missä näin on käynyt, on Anssi Kelan biisi Petri Ruusunen. En tiedä, onko teistä kuinka moni kuullut, mutta se on siis jatkossa täällä Puistossa biisille, jos Anssi Kela räppää. Ja kun mä kuulin, että Anssi Kela räppää, mä olin tosi innoissani, koska mä tykkäsin musiikista muuten. Mutta sitten kun mä kuulin tämän biisin, niin mä olin jotenkin pettynyt, että mun mielestä tämä on niin kuin tosi huonoa räppiä, mikä on tietysti tosi subjektiivinen mielipide. Mutta mä luulen, että se liittyy just tähän ennalta-arvattavuuteen. Jos me katsotaan näitä lyrikoita, tässä on kaksi ekalaa, niin laittakaa sana liikkumaan, meitsi on väkissä. Tuossa meni jonkun aikaa vähän niin kuin säkissä. Ja seuraavat riimit on hintaa, rintaa, pihalla, vihalla, ristiin, nistiin, pielessä, kielessä. Eli se käyttää oikeastaan pelkästään tällaisia täydellisiä riimejä, jos vaan muuttuu se eka kirjain. Mikä puolestaan tekee niistä tosi ennalta arvattavia. No tuosta annettiin mainita jossain aikaisemmassa, että myös jotkut vanhemmat, esim. Raptori, tekee tätä samaa. Ehkä tämä on vaan niinku semmoinen tyylilaji, mutta nykyään aika vähän niinku suomirapissa mun mielestä esiintyy tällaista puhtaasti täydellistä striimiä. Okei, no mutta miten me voidaan mitata tätä ennustettavuutta, niin siinä me itse pystytään hyödyntämään nyt tätä peliä, koska kun sitä pelaa, niin se tallentaa ne vastaukset, no ne on niinku anonymisoitu, et ei tiedä keneltä ne tulee, mutta mä ajattelin, että voidaanko me hyödyntää tämän rapprofessor.comin näitä logitietoja, ja niiden perusteella mä määrittelen ennustettavuuden seuraavasti. Eli kuinka suuri osuus artistin kahden vokaalin, eli näistä helpoimmista riimitehtävistä, on vastattu oikein ensimmäisellä yrittämällä. Eli otetaan kaikki vastaukset, mitä sen tietyn artistin kysymyksiin on tullut, ja katsotaan vaan, että kuinka suuri osuus niistä on mennyt oikein. Tämä kertoo jotain siitä, kuin ennustettavia sen kyseisen artistin riimit on. Tässä on semmoinen puute, että niin kuin joskus sä arvaat sen riimin ja joskus sä tiedät sen. Et jos joku artisti on semmoinen, että ihmiset tietää, muistaa sen lyrikat ulkoa tosi hyvin, niin se ehkä vaikuttaa tämän määritelmän perusteella ennustettavammat kuin mitä se todellisuudessa on. Mutta joka tapauksessa tässä on tulokset, mitä mä sain. Eli mitä enemmän saat vasemmalla, sitä vähemmän ennustettava sä oot. Ja kärjestä löytyy jälleen skandaali. Eli skandaalin näistä riimitehtävistä vaan noin kolmannes on mennyt oikein. Kun taas perässä on raptori, joiden tehtäviä melkein 70% on vastattu oikein ensimmäisen yrittämään. Jos te koitatte pelata raptoria ja skandaaliin, niin mä väitän, että tuutte huomaa sen eron tosi selkeästi. Mä oon itse kuunnellut enemmän esimerkiksi skandaalia kuin raptoria, mutta silti mun on huomattavasti helpompi vastata noihin raptorin kysymyksiin. Okei, sieltä löytyy kärjessä myös Hukeal, Altis, Cheek, Teflon Brothers ja niin poispäin. Nää ehkä jonkin verran korreloi myös sen riimikertoimen kanssa. Mutta tässä on otettu huomioon se, että kaikki ne tehtävät, niissä on ollut kyseessä sama mittainen riimi. Okei, no tässä on toinen mittari jotenkin sillä artistin teknisellä taitavuudelle. Ja sitten viimeinen asia, jonka mä tein nyt uutena, on, no mä kutsun sitä tässä nyt alkusointukertoimeksi. Toinen tehokeino multiriimien lisäksi, mitä mä oon huomannut käytettävän, on alkusoinnut.
niin kuin jossain Kalevalassa esimerkiksi esiintyy tosi paljon, niin mä halusin mitata jotenkin, että kuinka paljon eri artistit käyttää alkusointuja. Ja tämä alkusointukerroin on määritelty yksinkertaisesti niin, että kuin suuri osuus peräkkäisistä sanoista saman rivin sisällä alkaa samalla kirjaimella. Jos joku teistä on perehtynyt aiemmin, niin kertokaa mulle, jos teillä on joku parempi määritelmä. Tämä ainakin jollain tavalla mittaa sitä, kuinka paljon alkusointuja käytetään. Ja ennen kuin mä näytän tulokset, tuleeko teille mieleen jotain artisteja, joiden te olette huomannut hyödyntävän alkusointuja? Joo. Pialtella runolevyllä, jonka hän teki okay. Ensimmäiseksi musiivilevykseen, niin se on käytännössä pelkästään sitä, toisaalta se ei ole ihan räppiä, että se, okay. Se on niin kuin spoken wordia, okay. Mutta siinä on melkein pelkästään alkusointuisuutta, ei ole loppusointuisuutta samalla tavalla. Joo. Mulla ei ole valitettavasti hänen lyrikoit mukana. Mä luulen, tämän tien löytyykö niitä täältä saitit, mutta se olisi kiinnostava lisänä. Joo. Liisan puisto aikaisemmin. Liisan puisto, okei. Okay. Häntäkään, mutta ei valitettavasti löydy. Onko muita mielessä? Asa tulee mieleen. Asa? Mulla oli itse asiassa, kun mä tein tätä, niin mä itse mietin kanssa, että Asalma on kuullut tosi paljon niitä. Että hän varmaan ainakin käyttää. Ja tulokset on seuraavanlaiset, että kärjestä löytyy, kun löytyykin justiinsa Asa. Hänen lyrikoissa 12% peräkkäisistä sanoista ensimmäinen kirjain on sama. Perässä tulee aika lähellä Heikki Kuulee Aste, sitten on Tuomas Kauhanen ja sitten loput on enemmän tai vähemmän tasoista. Mä oon myös niin Pyhimyksellä kuin myös Heikki Kuulla huomannut, että he käyttää tätä alusointua jonkin verran. Okei, okay. Ja loppuun yhtenä esimerkkinä siitä, piti mainita, mä laskin tämän myös Kalevalan tekstejä, ja siellä tässä alkusointukerroin 37%, eli se olisi jossain niin kuin täällä. Eli se on tietty ihan omaa luokkaansa, mutta jos tekisit rappibiisi, jos se olisi noin korkein, niin se ehkä kuulostaisi jo vähän niin kuin huonolta. Mutta esimerkkinä biisistä, jos mun mielestä käytetään alkusointua tosi taitavasti, mä ottanut just yhden Asan biisin. Se on Via Karelia-levy, tämmöinen kuin Jos nyrkit voisivat auttaa. Ja mä soitan teille sen kohan, jos, tai sen lainin, joka mulla oli mielessä. Se tulee tässä parin sekunnin kuluttua. Jos sanat voi tappaa, mitä mä sanoin sanalla hakkaa. Hehe, tää on enää värsyitä. Mä soitan sen vielä uudestaan, jos se. Vitut väkivallat, jos sanat voi tappaa, mitä mä sanoin sanalla hakkaa. Hehe, tää on enää värsyitä. Eli tässä näette, että no siis, tässä on ensinnäkin käytetty loppusointua, tappaa, hakkaa, mutta sitten tässä on monta eri kohtaa, missä tätä alusointua on hyödytetty. Sulla on aluksi VV, sitten on mitä mä, ja sitten tämä, mikä kiinnitti mun huomioon jo ennen kuin mä tein tämän analyysin, oli mitä mä sanoin sanoilla hakkaan. Ja mä en tiedä ainakaan itse yhtään toista, missä pystyisit tällaisen niin kuin viiden kirjaimen alkusoinnun kolmen peräkkäisellä sanaa tekee niin, että se kuulostaa vielä järkevältä. Tämä on musta muutenkin hieno riimi. Siis Asa viittaa tässä punaisen tiileen kappaleeseen. Sitten toteaa, mitä mä sanoin tässä aikaisemmassa kappaleessa. Mä sanoin, että hakkaa sanoilla. Älä asena. Ja mä voisin lopettaa tähän. Tuossa on vielä. Jos haluatte käydä testaamaan noita juttuja, niin tässä on linkit Rappusattoriin, siihen peliin ja tähän lyriikkigeneraattoriin. Tuolta mun blogista löytyy se alkuperäinen teksti näistä riimikerrovertailusta. Ja me ollaan myös julkaistu tuommoinen artikkeli, jos puhutaan tästä deep beatista ja myös rappusattorista, jos tulee tarve viitata. Kiitos.
ensimmäisenä, jos saan sanoa tähän Kalevala-vertailuun pienen kommentin, niin, niin siis runolaulumitta, eli niin sanottu Kalevala-mitta, niin siinähän on riimiä vastaava tehokeino alkusointu. Mutta, kuten Eerik tässä mainitsi, alkusointia on 37% siinä. Eli kaikki sanat ei todellakaan mene alkusoinnulla. Ihan sama on sitten tässä rapissa tehokeinossa, eli se vokaaliriimi justiinsa. Eli suomen kielen nämä keinot niin sopii, että ei käytetä sitä samaa keinoa niin silleen, että se menee läpi linjan, vaan sille hallitusti. Tämä on ihan hirvittävän tärkeä pointti ja se tuli tosi kivasti esille. Mutta nyt kommentteja, mitä teille tulee mieleen. Kysymyksiä. Meillä on 5 minuuttia aikaa. Missä määrin sanotaan, että näytän kiitosta, kun olen ihan tosi tästä ajan huippuun. Missä määrin räätysaattori ottaa huomioon ylisäkeen menevät riimit? Räätysaattorissa on asetettu rajaksi, että sen, kun se etsii sitä rimmaa vaan niin kuin riimiparia, niin sen pitää esiintyä viimeisen 10 sanan sisällä. Minkä alun perin, kun mä katsoin eri lyrikoita, niin se näytti, että suurin osa selkeästi mahtuu siihen 10 sanan sisään. Mutta näin ei kuitenkaan aina, että jossain tapauksissa se menee yli 10 sanaa ja sitten ne jää huomaamaan. Mutta se on periaatteessa yksi parametri, jota voi säätää. Jos osaa ajattaa tästä, onko se huomannut, että onko se aiheuttanut sitten niin sanotusti kohinaa siitä, että onko ne todella tarkoitettuja riimejä? Siinä on just se, että jos sä laitat sen rajan liian pitkäksi, yli 10 sana, niin sitten sieltä löytyy varmasti jotain, mitä ei ole tarkoitettu riimeiksi. Et sen takia mä haluaisin pitää sen niin aika konservatiivisena. Mä tein joku sellaisen filtteröin, että jos sieltä löytyy yhden vokaalin mittainen riimi, niin se siivotaan pois, koska se on todennäköisesti tullut vaan vahingossa. Mutta joo, siis ideaalisesti tämä pitäisi tehdä jotenkin niin, että sulla on joku asiantuntija, joku räppäri, joka silleen leipelöi, että tässä on nyt tarkoitetut riimit ja sitten me säädettäisiin se parametrien mukaan, että niistä löytyy mahdollisimman suuri osuus. Mä haluaisin tehdä samaa kysymystä, niin, okay. Niin sieltä tulee tosi hyvin, että siellä on, että ei ole joku tarkoitettu riimi, niin. Tai sitten just, että joku on että et se, on, se niin tuo tosi paljon lisää. Totta. Joo. Mä muistan, mitä sulla oli tuolla niin tämmöisessä ongelmissa, mutta niin kuin niitä muuttuu tavallaan. Joo. Kiitos, mä olen kiinnostaa sitä tosi hauskaa, koska tulee niin kuin itse kielenkutsun puolelta, niin sitten ikään kuin kielenkutsut, tai siis kieli on tossa, mutta niin kuin eri tavalla tutkittuna, niin jotenkin, mitä mä ajattelen, että mikä on se, niin kuin, mihin ne kaikki liittyy, niin ehkä se, että jos äsken oli puhetta niin kuin siitä tekstin tarkastelemisesta ikään kuin, niin kuin silleen näinä niin kuin kirjaimina paperilla tavalla esiin kielen todellisemmasta, niin se on ehkä tässä vielä keskeisempää, kun riimi on niin kuin äänteellinen ilmiö. Niin jotenkin se, että kun tuossa toi osuu niin kuin riimiin, tai siis sehän osuu kirjaimiin, joka on niin tavallaan sama asia kuin ääne. Että sitten jotenkin mä niin kuin ajattelen sitä, että sitä voisi ehkä ottaa huomioon tai jotenkin ehkä niin kuin perehtynyt johonkin silleen vähän niin kuin kielitieteellisen kirjallisuustutkimuksen tämmöiseen niin kuin just vaikka se Eva-keissi, mikä se oli, ja sitten tavallaan se, että vaikka paperi siinä näkyy niin kuin pieni. Niin. Sehän se oikeastaan niin kuin, silleen, että miten sen niin kuin, niitä saudaa. Joo. Sitten, ja just niin kuin, että mikä on esimerkiksi noiden niin kuin, just vaikka näiden, niin kuin jos ajattelee, että otetaan konsonantit pois, kun toisaat sitten konsonantteja, minkälaisia ääteen ne on, niillä on sellainen niin kuin perus siinä, niin kuin, miten ne pystyy tuottaa, mikä on tämä rytmimurras silleen. Joo. Niin tämmöisiä jotain niin kuin, tietenkin sitä ei voi tehdä niin lingvistista analyysiä tolleen samalla tavalla niin kuin noin laajasti ja tolleen niin kvantitatiivisesti. Mutta se olisi jotenkin tosi siistiä vielä, jos olisi. Niin, mutta oli esim. Hyvä, mikä sulla oli toi sanalaiset parastoimit monipuolisuus, koska se nyt on niin kuin jonkinlainen silleen intoattori semmoisesta niin kuin muustakin. Mut, niin kuin, tai jotenkin jos miettii, että mitä kaikkea siihen, tai sitäkin voisi määritellä, mitä kaikkea sisältyy sen tekniseen taitotuuteen tai silleen. Joo, siis toi on tosi hyvä kommentti. Sitten konsonanteista joku mainitsi mun mielestä jossain aikaisemmassa yhteydessä, että jos sulla on esimerkiksi 2 K-ta tai sitten yli joku M, niin ne on niin kuin tavallaan niin erilaiset, että se ei kuulosta enää riiminä kauhean hyvä. Ja sunkin kanssa on puhuttu siitä, että niin kuin niillä konsonanteillakin on kuitenkin jonkin verran väliä. On siis niillä jo, ja me ollaan suunnitellut sellaista tutkimusta, että erityisesti mulle sellaisen, tai mulla olisi aineisto, niin freestyleista, koska se tulee tavallaan niin kuin, että se kieli tulee sieltä niin paljon niin kuin akuutimmin, niin just niistä konsonanteista. Ja siis suomalaisessa kansanrunnassa niin kuin regilaulussa on tosi paljon NKP
tai siis KPT-vaihtelu, että siellä kun on näitä vokaalirimejä, niin sielläkin menee ihan silleen niin tosi semmoisen niin pika-analyysin mukaan niin aika. Ja Jodarok esimerkiksi on kommentoinut sitä, että niin tavallaan samalla kuvuusasteella pyrkii tekemään. Ja sitten myös joskus tuli noin vähän regionaalisessa Kalevala, niin tavallaan siinä, mikä on Kalevalassakin vaikka keskeistä rätissä, niin just se rytmi. Joo. Että se jotenkin nyt niin kuin rytmiin on. Ne, niin kuin, ne vaikeat juttuja. Rytmi ja rytmin rikkominen. Joo. Mutta se on hirveän kiinnostava se ii, koska se tulee myöskin regilaulussa. Eli se on ainut, joka rikkoo sen vokaaliriimin niin kuin kaavan. Ja mun piti kysyäkin sitä, että oliko sulla muita esimerkkejä kuin se ii. Koska se selkeästi ainakin freestylissa menee silleen, joskus ää, ja jotain siellä saattaa mutta se i on semmoinen, joka ihan selkeästi tekee poikkeuksen, että se voi olla siellä vokaaliriimissä tai olla olematta. Että se sun kannattaa vastata. Mun pitäisi katsoa jo, siis just elastisella on monta esimerkkiä, mutta toi oli aina, minkä mä olin kirjoittanut ylös, mutta pitäisi katsoa, että onko. Kato, onko siellä muita, koska freestyle ei ole mitään muita poikkeuksia. Okei, joo. Se on tosi kiinnostavaa. Sitten. Joo, tästä oli varmasti puhetta, mutta kun olisi kiinnostavaa myös miettiä, millaiset niin kuin eri sanaluokat tai millaiset eri sanaluokat niin kuin rakentavat riimiä, koska niin kuin Suomessa se on tosi ikään kuin helppo sen kielen rakenteen takia sitten muodostaa riimit substantiiveista ja nomineista ylipäätään, mutta entä verbit ja niin sitten, tai sitten joku muu sanaluokka. Ja sitten myös olisi kiva niin tavallaan vertailla jonkun muun, tai saman ohjelman vertailla jonkun muun indoeuropalaisen kielen kanssa, vaikka niin kuin, en tiedä. Ranskan tai englannin, tai että se olisi tosi, tosi mielenkiintoista tavallaan. Ja varsinkin sitten, kun puhut siitä niin kuin riimien tekoteknisyydestä. Joo. Se olisi hyödyllistä myös siinä tässä DeepBeat-yhteydessä, kun me generoidaan lyriikoita, että jos jotenkin osattaisiin sanoa, että mitkä just sanaluokat vaikka muodostaa niitä riimejä, niin pystyttäisiin generoimaan myös paremmin. Mutta joo, mä en ole katsonut sitä. Joo, siinä toi Asa leikki aika paljon just niin nimenomaan sen niin kuin suomen kielen opin armollisin muodon, että siinä on sitten kaikki nomiinit periaatteessa. Ja se on, jos on niin kuin taitava kielen käyttö, niin voisi niin kuin aina miettiä sitten. Sitten oli vielä yksi lyhyt kommentti ja sitten. Joo. Niin, juurikin kommentti ei ole kysymys. Tai kysymys. Joo, siis älyttömän mielenkiintoista. Kiva, että vihdoin pääsin katsomaan tämän. Me oltiin samassa konferenssissa silloin. Siellä meidän järkkäämässä konferenssissa silloin missasi. Tosi mielenkiintoista ja olen lukenut sen sun alkuperäisen blogipostauksen. Se niin varsinainen kommentti liittyi siihen, että kun minulla oli Cheeksi jammassa Päikkärissä, yksi haastateltavista, niin tämä oli niin kuin, tämä on tosi mielenkiintoista, koska just se, mitä niin kuin, se on niissä meidän keskusteluissa tai niissä haastatteluissa niin kuin sanonut ja mitä olen niin kuin laadullisesti tutkinut sitten, että mitä hän on sanonut, niin nyt tämä sun juttu, keksimä juttu, niin se sitten niin määrällisesti todistaakin sen, että just kun me juteltiin silloin siitä, että hän just arvostaa niitä multiriimejä ja teknisyyttä ja selitti tosi paljon siitä aspektista räpissä, niin nythän se on sitten oikeasti todistanutkin sen tämän avulla. Ja sitten toinen oli just se, että kuinka uniikkeja sanoja käyttää, niin sekin tuli usein niissä haastatteluissa esille, että hän pyrkii siihen, että hän haluaa niinku, pitää tavallaan, niinku, tai siis kehittää sovinkin tai pitää sellaisia vanhojakin sanoja tavallaan elävinä. Pyrin niin täydentämään toisia määrällistä laadullinen tutkimus ja mielenkiintoisuutta. Joo, erittäin kiinnostavaa ja kiitos Eri.